Moikka kaikille Poikilla Museon seuraajille. Meikäläisen nimi on Itko Sanaatu ja mä olen tänään saapunut Kartanoiden Kouvola-näyttelyyn, joka on itse asiassa juuri avattu. Ja kävelen tässä puistoalueella, huomaa erittäin kaunista musiikkia ja samalla tällaisia hienoja valoteoksia. Tästä Alexander varmaan osaa kertoa vähän tarkemmin. Moi, olen Alexander Reichstein ja tässä on todella valoveistosinstallaatio, joka kuuluu museon päänäytelyyn. Kannattaa tulla, kun aika harvoin törmää menneiden aikojen hahmoihin museon puistikossa. No ehdottomasti. Minkälainen työ tässä on ollut taustalla? No tämä on muutaman vuoden työ, pitää paljastaa. Eli tässä on todella niin kuin erilaisen aikakausien edustajaa esillä, niin kuin hienoja rouvia ja herroja ja työläisväkeä ja lapsia ja vanhuksia ja jopa eläimiä. Ne eivät edes ole kunnon veistoksia, vaan mun mielestä ne ovat 3D-piirroksia. Hei, tuha säkin käymään täällä Kouvolatalon puistossa tutustumassa näihin ihan huikeisiin 3D-piirroksiin.